Valensinööri moro. Onpas nyt kovin hienoa. Mä oon tässä tosta töistä justiin lähdössä ja tulin tänne Ampperaan sisälle ja virrat päälle ja eikä mitään. Sehän rupesi naksuttaa ohjauslukkoa, eli rattilukkoa, joka on sähköinen, niin tässä on semmonen tyypillinen iloinen Ampera-ongelma, että toi saattaa joskus pelleillä toi rattilukko näissä ja nyt näköjään kävi niin. Mä en oo ihan suoraan laittanut rattia, kun mä oon tullut tällä autolla päivällä tuolta kaupungilta tähän parkkikselle, niin nyt sitten näköjään se kostautuu tässä kohtaa. Ja mulle on joskus pari kertaa aiemmin tullut tää sama ongelma ja silloin mä oon päässyt siitä sillä, että mä oon vaan pistänyt virrat pois. On vielä avannut ton ovenkin, että menee kunnolla niin autosta virrat pois, niin sen jälkeen virrat päälle, niin se on lähtenyt pelaamaan, mutta nyt se näyttää, että se vaan napsuttaa tuossa koko ajan. No niin, mitäs tämä täällä sanoo? Service Steering Column Lock, eli tuo on se perusherja, mitä se heittää, kun ohjauslukossa on jotakin häikkää. Ja kokeillaan nyt, pistetään virrat pois päältä, että lähtisikö se tällä. Joskus on näinkin onnistunut. Ovi vain pitää muistaa pikkasen tuosta vielä avata ja sitten kiinni, niin sitten ne virrat lopullisesti katkee. Noin. Eli sitten uudestaan virrat päälle ja katsotaan mitä se sanoo. Ai että, käännä poka rattia ja kokeile uudestaan. Voi voi. Eli ei ollut tästä mitään apua. Eli vaihtoehdot nyt sitten. Mun pitäisi saada akun miinusnapa irti. En tiedä onko mulla 10 millistä täällä, että mä sen saisin tehtyä. Se selviää kohta. Tai sitten tuolta ratin alta jostain pitäisi saada se liitin irti sitten tuolle sähköiselle ohjauslukolle, niin sillä saisi sen kanssa varmaan nollattua sitten. Niin. Näitä lähden tästä nyt tutkimaan sitten. Oli vielä tämmönen iltajuttu tässä töissä, että vähän myöhemmin tästä nyt on lähdössä, niin olisin tietysti mielelläni lähtenyt tästä suoraan kotiin, mutta no, voi olla, että ei tässä mene 2 minuuttia kauempaa, jos homma onnistuu, niin katsotaan kuinka käy. Mennään katsoa, mitä tätä muumikassien alta, sun muitten alta löytyy. Tuossa on tommonen joku monitoimityökalu, mutta tuolta pilkistää 10 millinen kiintolenkki. Mä oon näköjään ollut sen verran fiksu, että mä oon laittanut sen tänne jemmaan jo tätä tilannetta varten ja mä taisin kyllä luvata, että mä miinusnavan akusta irrotan, mutta kyllä mä näköjään aika vahvasti plussanapaa on menossa kaivelemaan, ellei ne ole ihan ole sitten nurinkurin tuossa noi läpyskät, mutta joo, eipä sillä nyt väliä, voihan tämän plussanavankin irrottaa sinänsä, mutta yleensä tietysti kyllä tavataan tehdä toisinpäin. Mutta vähän on hankalaa tämä kuvaaminen samalla kun yrittää tuota avata tuossa, niin ehkä nyt sitten näytetään mikä se lopputulos vaan tuossa oli. Eli noin, siinä se on irti sitten, muutaman sekunnin pidin sitä noin. Tulevaisuudesta moro. Katsotaan nyt kuitenkin vielä sekin, että mistä se löytyy sitten se johto, minkä voi irrottaa tuon saman ongelman ratkaisemiseen. Eli mennään tänne kuskin puolelle. Laitoin meille vähän tuohon valoa. Niin tänne polkimien yläpuolelle seikkaillaan, niin tuossa ilmeisesti tämä näin johto, niin tämän pitäisi olla se, mikä sitten menee siihen sähköiselle ohjauslukolle. Eli silloin kun ilmeisesti virrat on päällä, niin tietysti silloin on paras hetki napata tuo irti, jolloin se resetoituu sitten, että toki jos virrat on pois päältä eikä niitä missään välissä laita päälle, niin silloin se ei varmaankaan sitä nollaa, että se on jumissa, mutta en ole tuota itse vielä kokeillut, mutta seuraavan kerran kun tulee tuo ongelma, jos tulee, niin kokeilen sitten tuota, toi on ehkä vielä vähän helpompi. Ok, katsotaan muuttuuko mikään, eli nips naps. Haha! No niin, nuo vaan lähti vörkkimään. Aika helpolla päästiin tällä kertaa. Olin tosiaan muistanut varautua siihen, että mulla oli se 10 millinen lenkki tuolla auton perällä ja oli siellä joku tommonen monitoimityökalukin, missä on pieniä hylsyjä, niin silläkin olisi varmaan saattanut homma onnistua, mutta jep, hyvä näin. Ei tarvinnut tämän enempää tonkia tähän, ei mennyt kuin se 2 minuuttia, niin hyvä, mutta jos ajat Ampperalla tai jos mietit tämmöisen ostamista, niin toi on ehkä semmoinen juttu, mikä kannattaa tietää, että tuommoinen ongelma voi joskus tulla ja ei se tuon kummempi sitten yleensä ole korjata. Mutta varmaan pahimmillaan voi käydä, että tuon ohjauslukon voi joskus joutua vaihtamaankin sitten, mutta ainakin useimmissa tapauksissa joko akun irrotus tai sitten se liittimen irrotus tuolta, niin pitäisi ilmeisesti tämän ratkaista. Niin kuin tälläkin kertaa. Jes, elikkä mä pääsen kotiin. Tosi jees, niin ei mitään, palaillaan.